Moi! Mistä meidän suomalaisten nimet on peräisin? Jotkut suomalaiset etunimet saattaa vaikuttaa aika eksoottisilta ja oudoilta alien nimiltä. Suurin osa niistä tulee kuitenkin Raamatusta ja kristinuskosta. Ei kaikki nimet. Mä puhun niistä muista nimistä myöhemmin tällä videolla myös. Your name is Seppo Pukkila. Seppo Pukkila. Pukkila. Say that again. Please say it again. Seppo Pukkila. Seppo Pukkila. Ah, no, Seppo you're Pukkila. talking Finnish. Yes, one. Speak many languages. I've forgotten it already. Now, Charles. It's Charles, right? Now, correct me if I'm wrong. Se, että suurin osa nimistä tulee kristinuskosta, ei ole aina niin ilmiselvää. Tälle on pari syytä. Yksi on se, että monet nimet on lyhenteitä. Esim. Seppo on suht yleinen nimi Suomessa. Se on Sebastian nimen lyhenne. On myös tärkeää ymmärtää eräs erikoisuus suomen kielessä. Se on monin tavoin rikas kieli, mutta perinteisesti siinä on ollut aika vähän konsonantteja. Niin kuin sä olet ehkä huomannut, monien suomalaisten on vähän vaikeaa ääntää pehmeitä konsonantteja, kuten B Sebastian nimessä. Monet suomalaiset ääntää sen Sebastian. Monet ulkomaiset nimet on sopeutunut suomen kieleen niin, että niitä voi olla vaikeaa tunnistaa heti. Andreas on Suomessa yleensä Antti. Joskus se on myös Antero, Anssi tai Atte. D on myös vaikea kirjain monille suomalaisille. Monissa murteissa D:tä ei käytännössä käytetä melkein ollenkaan. Perinteisesti suomen kielessä ei yleensä ole myöskään sanoissa montaa konsonanttia peräkkäin sanan alussa. Siksi nimi Kristian on usein Risto. Sebastian, Andreas ja Kristian nimisiä henkilöitä on myös Suomessa, mutta he on usein ruotsinkielisiä. 5% suomalaisista puhuu heidän äidinkielenään ruotsia. Heillä on yleensä vähän erilaiset nimet. Suomessa on tietenkin perheitä, joissa puhutaan myös muita kieliä. Se näkyy usein lasten nimissä. Suomessa on nykyään merkittävä määrä muslimeita esimerkiksi. Niinpä Muhammed ja Ahmed on nykyään suht suosittuja nimiä Suomessa. Mun vaimo on kotoisin Etiopiasta, Afrikasta. Me annettiin meidän lapselle nimi, joka on peräisin hänen kulttuurista. Mun mielestä se oli reilua, koska meidän lapsella on mun suomalainen sukunimi. Kun me mentiin naimisiin, niin mun vaimo otti muuten mun sukunimen. Mä yllätyin vähän, koska mun vaimo on ylpeä hänen alkuperästä. Mutta hän selitti mulle, että puoliksi etiopialaiset lapset näyttää monesti hyvin eurooppalaisilta, koska etiopialaisilla on usein vähän vaaleampi iho ja suoremmat hiukset kuin esim. Länsi-afrikkalaisilla. Mun vaimo ei halunnut ongelmia lentokentällä. Jos äiti on aika tumma ja lapsi hyvin vaalea ja heillä on vieläpä eri sukunimi, niin lentokentällä virkailijat voi huolestua ja matkustaminen voi hidastua. He voi alkaa epäillä, että onko tuo nainen oikeasti edes hänen äiti vai onko lapsi siepattu. Olisi mielenkiintoista kuulla, mitä mieltä sä olet tästä aiheesta, nimistä. Jos sun pitäisi antaa sun lapselle suomalainen nimi, niin minkä nimen sä valitsisit? Kirjoita ihmeessä kommenttia tuohon alle. Suomen lain mukaan lapselle ei saa antaa nimeä, joka voisi aiheuttaa kärsimystä lapselle. Sä et voi antaa esimerkiksi nimeä Porn lapselle. Tähän on yksi poikkeus. Jos lapsen vanhemmat on kotoisin Thaimaasta, niin silloin he voi antaa lapsen nimeksi Porn, koska
siellä se on tavallinen nimi. Mutta jos sulla ei ole mitään yhteyttä Taimaahan ja sä haluat antaa sun lapselle nimeksi Porn huvin vuoksi, niin siinä tapauksessa Suomen viranomaiset ei hyväksy tuota nimeä. Suomen lain mukaan poikalapselle ei voi myöskään antaa nimeksi tytön nimeä ja toisinpäin, mutta on joitain nimiä, jotka on sukupuolineutraaleita. Niitä voi antaa sekä tytölle että pojalle, mutta ne on mun mielestä aika harvinaisia. Yleensä suomalaiset nimet on selkeästi vain toisen sukupuolen käytössä. Suomalaisilla on itse asiassa yleensä 2 etunimeä. Esim. Sä tiedät varmaan koomikko Ismo Leikolan. Hänen koko nimi on Ismo Mikael Leikola. Myös mulla on 2 etunimeä, Max Emil. Mun molemmat etunimet tulee muinaisesta Roomasta. Niin Suomessa annetaan jonkin verran etelä-eurooppalaisia nimiä. Myös esim. Leo on hyvin suosittu, alunperin etelä-eurooppalainen nimi. Monien suomalaisten nimien alkuperä on myös muualla Euroopassa. Täällä annetaan jonkin verran esim. Skandinaavisia nimiä. Esim. Freja on nykyään kohtuullisen yleinen etunimi. Freja on skandinaavisessa mytologiassa sodan ja rakkauden jumala. Suomessa on jonkin verran myös suomalaisia nimiä, eli sellaisia, jotka on keksitty täällä. Monet niistä on myös sanoja, esim. Taika, onni, valo ja touko. Touko on muuten vanhaa suomea. Se tarkoittaa kevättä. Kuukausi toukokuu on saanut nimensä siitä. Jotkut suomalaiset nimet on Kalevalan sankareita tai olentoja. Muun muassa nimet Aino ja Väinö tulee sieltä. Monet nimet tulee luonnosta. Nimi Pihla tulee pihlajapuusta. Otso on kiertoilmaus eli eufemismi karhusta. Ennen vanhaan ihmiset ei uskaltanut käyttää karhusanaa, koska he pelkäsi, että karhu hyökkäisi sun kimppuun. Tai he pelkäsi, että karhu söisi heidän karjan. Jos sä olet suomalainen tai sä olet asunut täällä kauan ja sä tunnet paljon suomalaisia, niin sä osaat varmaan aika usein arvata suunnilleen, minkä ikäinen suomalainen on, kun sä näet hänen nimen. Olenko mä väärässä? Samoin kuin monissa muissa maissa varmasti, jotkut nimet oli tosi suosittuja vaikka 70 vuotta sitten. Nykyään niitä annetaan paljon harvemmin. Boomerien nimissä on usein R-kirjaimia ja T-kirjaimia, niin ne kuulostaa aika vahvoilta. Tässä tulee muutama esimerkkiä. Jorma, Arja, Raija, Piritta ja Pertti. Nykyään nimissä on enemmän pehmeitä konsonantteja ja vokaaleja. Esim. Aada, Onni, Leo ja Olivia on nykyään hyvin suosittuja nimiä. Jotkut haluaa kunnioittaa heidän isovanhempia tai historiaa antamalla jonkun vanhanaikaisen nimen, usein niin, että se on lapsen toinen nimi. Jotkut nimet palaa suosituiksi monen vuosikymmenen jälkeen, eli jotkut nimet oli hyvin suosittuja 80 vuotta sitten ja niistä tulee uudelleen suosittuja nykylapsille. Nykyään ihmiset miettii paljon sitä, että miltä nimi kuulostaa ulkomailla, koska me eletään hyvin kansainvälisessä maailmassa nykyisin. Siksi ihmiset antaa nykyään vähemmän nimiä, joissa on ö- ja ä-kirjaimia. Varmaan osittain siksi esim. Väinö
on nykyään aika harvinainen nimi, vaikka mun mielestä se on aika kiva. Mä voisin harkita sitä omalle lapselle, ehkä niin, että se olisi meidän lapsen toinen nimi. Toisaalta, jos antaa jonkun liian eksoottisen ja kansainvälisen prinsessanimen, niin mä uskon, että monet suomalaiset voi vähän naureskella sille, varsinkin jos sukunimi on hyvin suomalainen. Mä muistan, kun jossain lehtiartikkelissa pilkattiin esimerkiksi nimeä Madeleine Tynkkynen. Mun pääasiallinen ammatti on lastenhoitaja, eli mä olen töissä päiväkodissa. On ollut mielenkiintoista nähdä, minkälaisia nimiä lapsille annetaan nykyään. Mä olen tehnyt töitä pääosin täällä pääkaupunkiseudulla. Helsingissä ja sen lähellä annetaan enemmän harvinaisia nimiä. Osittain tämä johtuu tietenkin siitä, että täällä on enemmän maahanmuuttajia, mutta varmaan kaupungeissa siedetään myös enemmän erilaisuutta. Täällä pääkaupunkiseudulla ihmiset on myös vähemmän uskonnollisia kuin maaseudulla ja pienissä kaupungeissa keskimäärin. Se vaikuttaa tietenkin myös vähän nimiin. Jotkut nimet yleistyy jonkun julkkiksen mukaan. Ehkä esim. Leonardo DiCaprio on vaikuttanut vähän myös Leo-nimen suosioon. Se on mun veikkaus. Myös jotkut elokuvahahmojen nimet voi boostata jonkun nimen suosiota. Esim. Ilman Matrix-elokuvaa Suomessa olisi todennäköisesti paljon vähemmän Neo-nimisiä ihmisiä. Sukunimistä voi joskus arvata, että mistä päin suku on peräisin. Itä-Suomessa sukunimissä on usein nen-pääte. Rannikoilla asuu paljon ruotsinkielisiä, joten jos jollakulla on ruotsinkielinen nimi, niin heidän juuret on tietenkin hyvin usein Länsi- tai Etelä-Suomessa, lähellä merta. Vaikka jollain on ruotsalainen nimi, niin se ei tarkoita automaattisesti sitä, että hän osaisi puhua hyvin ruotsia. Toisaalta joillain suomenruotsalaisilla on myös suomalainen sukunimi ja suomalainen etunimikin. Monet sukunimet on peräisin paikan nimestä. Esim. Mun äidin sukunimi on Sarvela. Sarvelat on peräisin Sarvijoelta, joka sijaitsee Pohjanmaalla. Monet sukunimet on alun perin maatilan nimiä. Jotkut suomalaiset etunimet ja sukunimet tarkoittaa nykyslangissa tai puhekielessä jotain ikävää. Esim. Nimi Yrjö tarkoittaa nykyään oksennusta ja Jorma tarkoittaa miehen sukupuolielintä. Mä luulen, että kukaan ei anna niitä nimiä enää lapselle, ellei halua, että heidän lasta kiusataan. Jos tämä video oli mielenkiintoinen tai hyödyllinen, niin olisi hienoa, jos sä voisit jakaa tätä sun verkostoissa ja sun kavereille. Sulle se on vain muutama klikkausta, mutta tälle kanavalle se merkitsee tosi paljon. Myös tykkäykset ja kommentit auttaa tätä videota näkymään. Nähdään taas. Moi moi!